kaikki, katsokaa mitä löysin. Loistavan paikan kerhotalollemme. Kutsutaan kaikki kerhoon mukaan. Mainio idea, Franklin. Siellä voisi olla oma soppi ystävyyskorujen tekemiseen kaikille kavereillemme. Ja paikka, jossa voisi naamioitua ja leikkiä merirosvoa. Tai kuvitella, että kaivetaan dinosauruksia. Hei, sinne voisi rakentaa mielikuvituslinnan, jossa voisimme pukeutua ritareiksi. Voisikohan sieltä saada jotain syötävääkin? Kuolen nälkään. Voi karhu. Tulkaa kaikki, aloitetaan. Kerhotalostamme tulee upea. Hei, se on Franklin. Nyt pelataan Franklinia. Peliä. Franklin. Tervetuloa kerhotaloon. Kiva, kun tulit käymään. Ennen kuin menet sisään, sinun on opeteltava salainen kädenpuristus. Oletko valmiina? Ensin minä näytän sen. No. Kipsis kapsis, vipsis vapsis, ping pong. Kipsis kapsis, vipsis vapsis, ping pong. En tiedä menikö oikein. Mahtavaa! Tervetuloa kerhotaloon. Sisällä nähdään. Kipsis kapsis, vipsis vapsis, ping pong. Ollaan piilossa. Pystytkö löytämään meidät? Mitä? Mun karkki suussa. Hei vaan! Etsin vaan, jotka otin kerhotalon. Hetkinen, mä tain pelata toi. Tätä peliä pelataan näin. Katso ensin vasemmanpuoleisen aukon. Hei, olen Ritari Kettu ja tämä on Piilolan linna. Leikin täällä piilosta muiden uljaiden ritarien kanssa, mutta he piiloilevat niin hyvin, etten millään löydä kaikkia. Hei, voisitkohan sinä auttaa? Ne ovat varmaan jossain täällä. Käytävissä, puun takana. Tai ehkä metsässä. Tai he saattavat kurkistella linnan ikkunoista. Tervetuloa Piilolan linnaan. Tehtäväsi on löytää kaikki uljaat ritarit. He voivat piileskellä missä hyvänsä. Jos näet ritarin kurkistelevan, näpäytä hänet hipaksi. Mutta älä näpäytä muita siellä piileskeleviä metsän olentoja. Anhi, Franklin, pesukarhu, Karitta, olisiko Majala, ei Majala, oliko tuo, oli tuo Majala, karhu, ja nyt tulee skunkki. Jatka peliä, niin saat tosi hienon merkin! Niin taas. Ja niin edelleen. Onpa aika kauan on noissa. Tuolla. Jee! Löysit kaikki ritarit! Löysit kaikki ritarit!
löysit kaikki ritarit! Pelataan nyt toista. Kaikki ovat täällä. Koetapa löytää meidät. Vaikka Majava. Hei, minä tässä, Majava. Kaikki kehuvat aina mielikuvitustani, mutta olen hyvä melkein kaikessa. Katsos, saat vielä nähdä merirosvoleikin, jota olen leikkinyt parin hiiren kanssa rannalla. Se on hienoa! Hei, miksi et tulisi mukaan? Tule pitämään siitä. Me olemme merirosvoja, joten tarvitsemme tätä ja tätä. Tadaa! Mennään! Tästä tulee kivaa! Mikä tänne nyt? Ani. Tätä pelataan. Näin! Meidän on autettava John Hirta ja hänen ohjataksesi paattia käytä nuo... Myrsky ja mylväys! Majava vähän aina nauraa. Ja on tommonen. Myrsky ja mylväys! Oli konstikas! Tiesin, että pystyt siihen! Tiesin, että pystyt siihen! Jee! Ollaan hyvä merirosvoleini, eikös? Tässä kolikko kokoelmiisi! Lippu on väärän värinen. Se ei sovi purjeeseemme. Valitaan sellainen lippu, joka se oli konstikas. Tiesin, että pystyt siihen. Apua. Tulemme tuo luppenetti. Se oli konstikas. Kerkeekö tuota? Nyt tätä osua. Se oli konstikas! Jatka vaan! Hei! Teit sen! Tässä sinulle vähän merirosvoaarretta! Tule sisään! Kaikki ovat jo täällä! Mitä tuetaan tässä on? Tämmöstä. Jekalatko. Vähän aikaa. Heipä hei! Pidätkö lapiostani? Aion kaivaa jotain todella isoa. Et kyllä ikinä arvaa. Aion etsiä vähän dinosauruksen luita. No, leikisti kuitenkin. Haluatko tutkia hiekkalaatikkoa kanssani? Tarvitsen paljon apua. Ryhdytään hommiin. Hiekkalaatikkoni on täynnä luita. Kaivetaan ne ja katsotaan, jos saamme koottua niistä luurangon. Teet ihmeellisen havainnon, kun saat kaikki luut oikeille paikoilleen. Dinosauruksen eri osia. Sitten minneköhän tämä sopisi? Juuri noin. Triceratops. Triceratops tarkoittaa kamalaa kolmisarvista naamaa. Thank you.
Albertosaurus. Albertosauruksella oli vain kaksi sormea kummassakin kädessä. Sen luita löytyi ensin Albertasta, Kanadasta. Jippii! Teit sen! Apatosaurus. Apatosauruksella oli pieni pää ja pienet aivot. Tutki kerhotaloa omin päin. Siellä moni salainen paikka. Hei vaan! Etsin valokuvia, jotka otin kerhotalon naamiaisissa. Siellä oli hauskaa. Kaikki vain vaihtelivat aina asuja. Enkä enää tiedä kuka on kuka. Vaikuttaa tutkimustehtävältä. Etsivä jänikselle. Mutta salapoliisi tarvitsee parin. Auttaisitko minua vähän? Tätä peliä pelataan näin. Katso ensin vasemmanpuoleisen albumin kuvia. Siis tuo tuolla. Katso sitten oikeanpuoleista kuvaa. Se on tämä tässä. Huomaatko, mitä eroa tässä kuvassa on? Klikkaa löytämäsi erilaisuudet, etsi ne kaikki ja ratkaise arvoitus. Kuka on? Kävipä nopsasti. Olet tosi hyvä etsivä. Laukaisu. Franklin kuvittelee olevansa astronautti. Autoit minua. Hei karhu! Karhu oli piilossa ritaripuvun alla! Olet todella hyvä tässä. Herra Kettu, tuo on tosi hieno ritarin hattu. Tipsis tupsis, ratkaisit pulmapelin. Se on saukko! Kivat höyhenet! Juuri noin, etsivä! Sait kaikki sopimaan! Hiihai! Se on merirosvohanhi! Teit sen! Sait ne kaikki sopimaan! Hei, se on pesukarhu! Luulenpa hänen kaivelevan dinosaurusten luita! Skokki. Ei, pesukarhu. Joku tapa sukarhu vai skokki? Pesukarhu tätä.
löysit kaikki johtolangat. Hei, se on mäyrä! Pidän hänen sulkahatustaan. On. Se on Etana. Etana näyttää esittävän palomiestä. Täällä on tämä, joka... Tani. Noin etsivä. Sait kaikki sopimaan. Arvasit oikein. Se olen minä kruunussani. Ajalla. Viimeksi. Ratkaisit pulmapelin! Katso! Majava on tuon kruunun alla! Tiedätkö, mitä tuo ääni tarkoittaa? Olet ansainnut oranssin tutkimusmerkin. Se tulee näyttämään hienolta leikekirjassasi. Tutki kerhotaloa omin päin. Siellä moni... Tule sisään! Karhu. Seuraa näitä ohjeita. Olen tehnyt jo yhden kor. Loisto työtä! Tismalleen! Karhu sanoo. Tismalleen. Loistavaa. Jee! Loisto työtä! Jee! Karhu on tämmössä edessä. Hienoa! Tuosta hirvi... Hirvi tykkää. Tismalleen! Näyttää hyvältä! Franklin Ansa oli se. Teit sen! Loistotyötä! Tismalleen! Juku! Haisunäätä tykkää tästä! Haisunäätä? Loistotyötä! Loistotyötä! Tismalleen! Jee! Tismalleen! Olet tosi hy... Tismalleen! Aika helppoa. Teit sen! Jee! Loistotyötä! Kun se on tämmönen. Teit sen! Upea! Joskus se on nyt kakkosena tätä. Sen pitää jotenkin jatkaa. Teit sen! Just niin! Näyttää hyvältä! Just niin! Teit sen! Jee! Yeah. Teit sen! Tismalleen! Näyttää hyvältä! Teit sen! Just niin! Aika helppoa. Hienoa! Odotahan ku... Sitten kakkosta se on ollut oikein. Jee! Jatkaa sitä. Näyttää hyvältä! Just niin! Tismalleen! Tismalleen! Olet tosi hyvä! Jotain tosiaan. Tismalleen!
tismalleen. Teitsen! Teitsen! Jee! Loistotyötä! Jee! Hienoa! Tismalleen! Jee! Loistotyötä! Jee! Näyttää hyvältä! Jee! Sait korun valmiiksi! Tadaa! Loistavaa! Ansaitset oranssin ystävyysmerkin kovasta työstäsi. Pistän sen leikekirjaasi toistaiseksi. Pelaamalla voit saada lisää merkkejä. Olen jo aloittanut. Katso tällä kertaa. Seuraa näitä ohjeita. Tervetuloa kerhotaloomme. Siellä niinku vaikenee tuo tehtävä tavallaan. Mitä? Tämä Franklin oli nyt tässä. Mutta tilatkaa tämä kanava. Ja tykätkää. Tilaaminen on ilmaista. Se auttaa kehittämään videoita. Ja sen saatte muistutuksen siitä. Kun uusi video julkaistaan. Thank you.